Muuttuuko työsähköpostiosoitteesi? Tällä videolla esittelemme 3 tapaa, miten toimia, mikäli työsähköpostiosoitteesi muuttuu ensilukuvuodeksi. Mikäli uusi työsähköpostiosoitteesi on jo tiedossasi, toimi seuraavasti. Kirjaudu Villeen nykyisellä tunnuksellasi. Laita sitten Ville Liten oikean alakulman palautepalvelun kautta meille viestiä tunnuksesi muutoksesta. Varmista, että teillä on täällä valittuna Raportoi ongelmasta -painike. Tämä viesti siis lähetetään meidän tukitiimillemme. Kirjoita tähän kenttään viestisi sekä erityisesti se, mihin osoitteeseen tunnuksesi haluat vaihdettavan. Lähetä sitten tästä viesti. Tämän jälkeen me muutamme tunnuksesi vastaamaan tätä uutta sähköpostiosoitettasi. Jos uusi sähköpostiosoitteesi ei ole vielä tiedossasi ja käytät ulkoista kirjautumispalvelua, kuten Microsoftia tai Googlea, kirjaudu Villeen nykyisellä tunnuksellasi, kuten olet tottunut aiemminkin. Kun olet kirjautunut Villeen, mene sitten oikean yläkulman käyttäjävalikon kautta omiin asetuksiisi. Vaihda sitten täältä sähköpostiosoitteeksi sellainen osoite, jota pystyt käyttämään myös työpaikan vaihdoksesi jälkeen. Muista lopuksi tallentaa alareunasta. Kun uusi sähköpostiosoitteesi on tiedossasi, nollaa salasanasi täältä kirjautumissivulta Unohditko -painikkeesta. Kirjoita tähän käyttäjätunnuksesi ja tämän jälkeen resetoi salasanasi. Uusi salasanasi lähetetään sinun sähköpostiosoitteeseesi ja pääset sitten tämän jälkeen kirjautumaan Villeen tällä uudella salasanalla. Pyydä sitten tunnuksesi vaihdosta täältä oikean alakulman palautepalvelun kautta lähettämällä meille viestiä samaan tapaan kuin aiemmassa kohdassa neuvoimme. Jos kirjaudut Villeen oman kirjautumisen kautta, tätä reittiä pitkin noudata kohdan 1 ohjetta, eli pääset vielä kirjautumaan Villeen, vaikka sähköpostiosoitteesi ei olisikaan voimassa.